Alleko se täällä on kiinni, kun pukki tulee, Pukki on niin vanha. Pukki on niin vanha, ettei jaksa kävellä. Päivää, ihmiset. Käyvät tuossa kohta kyläkaupana. Kasinon arvostetusta vitonen tuli. Pitäisikö ottaa uusi arpa vai rahat? Voisi ehkä uuden arvan ottaa. Ja vaikka munkki kävi, se voittaisi 2500. Tiedäkö, minä just lähdin kaatumaan, että missä ne koirat on. 1, 2. Sieltä tullaan 3. Ja Pamela on nukkumassa. Pamela on niin vanha, että ei jaksa ennen. Sillä on jalat niin huonot, niin se ei jaksa näihin kanssa teletelemme. Joku aina kysyy, kun ei Pamela tai näin, niin ei se tiellä pihalla viisi. Varsin niin kylmä tekee sille niille jaloille. Jaloille sillä, että se ei viihy pihalla talavilla. Tuota Pia lähtee tuota. No ja sitten tuo pitää näyttävillä, niin tuota on vähän mutkalla vielä tuo. Just tuli äsken nuo kuoret tuohon puhelimekin näihin kisapneihin. Vaikka ne ei ole mitään merkkipuhelimia, niin saap nämä tämmöset suojakuoret. Nämä on kyllä aina, mulla on joka puhelimeen ollut tämmöset suojakuoret. Niin kuin lompakko tänne saa niitä korttia sun muita, niin parhaita suojaa puhelinta, kun se tipahtaa johon. Niin mulla on niin monesti tippunut kentälle, niin jos ei noita olisi ollut, niin olisipa ollut puhelin paskana. Ja IP:ssä tosiaan, kun monihan nyt kysyy, että mistä minä tilasin sen puhelimen, niin IP:n kautta. Kirjoita, että IP:hin Black Web tai Android Phone tai vastaamatta, niin kyllä sitä ruppaa löytymään. Android Phone ja Black Web, ja kannattaa sen kirjoittaa vaikka siihen vielä, että 5.5 tuumma, niin se näyttö niin löytyy. Mutta nyt sitä lähettää, niin käymään sillä kyläkaapalla. Kohta tullaan tässä niin saliin. Tuossa on muuten. Tuossa on sali. Tuon näköinen talo. Siinä minä olen käynyt semmoset 3 kertaa nyt viikossa. Vähän jumppailemassa. Tuota niin, ja sieltä minä en kuvvo. Kerran antan. En minä ole ikinä kuvannut niitä reenejä, enkä tule kuvvoamankaan. On joskus antanut kuvata, kun tuota soutulaatetta soivan, mutta siihen se kannattaa jättäkin. Kun se yksinkertainen syy on se, että jos sinä ruppesit jotain reeniä kuvvoamaan, niin sillähän alkaa samaan tien tietäjät kertomaan, ei nuija, blää, blää, blää. Samahan se oli joskus, kun luistelua kuvasi, niin ei nui, et sinä osaa reenata. Se silloin kannattaa sanoa, että silloin vaan kannattaa suosilla jättää ne tulee kuvaamatta semmoiset hommat. Ei niitä tietäjiä jaksa aina kuulla. No joo, otin uuden S-arvan ja kasinoarvan ja sieltä ei tullut mitään. Mikä sinne meni? Esi perkele! Sieltä on näköjään tullut iso paketti emänän työpaikalta. Työpaikalta! Joku joululahja. Jos vaan nähdään, mitä siellä on. Ja. Kyllä se, kun tuota iltalehdestä aina lukkoon noita uutisia, niin kyllä on se tämä maailma sekaisin. Varsin niin nyt, kun on lapsi itellä, niin tuosta lapsiin liittyvä kaikki mahdollinen tuota niin kuin nyt on eilen luki, että tuota jossain Etelä-Afrikassa niin rotaat on syönyt elävältä 3-kuukkatisen
vauvan, kun äiti on ollut vittu ryyppeämässä ja kapaakassa, niin sillä aikaa on syönyt rotaatia. Kyllä se niinku pistää vihaa, että ei niinku... Mitenkä se pystyy tuommoista olemaan tuo? Ja sitten niitä on niin paljon muita, että niinku... Niin ei sitä pysty vaan ymmärtämään tuommoista, että... Tai ylipiä, että sekin jo, että joku pikku vauva jätettää yksin johon, niin että sitä ei... Se nyt on päivänselvä asia, että jos pikkunen vaava on, niin sitä pitää koko ajan vahtia. Ei jättä yksin, ei mihinkään. Just on niitäkin tappaksia, että johonkin hoitopöydältä tipahtaa joku vaava, niin... Että eihän sitä nyt, kai se nyt jokkaisella järkikin sanoo se, että et sinä pysty semmoista jättämään yksin siihen. Yhdessäkään sekunnissa. Se pyörähtää hyvin nopeasti alas sieltä. Niin tuota... Siinä on kuitenkin niin... Luulis nyt jokkaisen älyäväsen, joka lapsia lähtee tekemään, että tuota... Siinä on iso vastuu. Siinä on niin iso vastuu, että... Niin kuin minä olen sanonut, niin sillä hetkellä kun se putkahtaa maailmaa, niin kaikki muuttuu.